Jos sä oot valmis, niin nyt me voitais avata tää kirjekuori, josta selviää kuka on vuoden 2015 Tube Awardsissa yleisön suosikki. Mä voin ottaa sulta vaikka tämän palkinnon hetkeksi. Jos sä oot valmis, niin ole hyvä. Niilo 22! Ei sitten yhtään. Mun mielestä se Tubecon on täyttä pelleilyä. Ihan perseestä. Kuka senkin pelleilyn maksaa? Kenen rahoista ne järjestää ton Tubeconin, niin kenen rahoista se menee? Että onko valtiolla varaa järjestää tällaista pelleilyä? Niin eihän se ilmainen lysti ole tällaista. Ja sitten kun siellä ei ole aikuisille oikein mitään, semmoista K18-aluetta, ne jotka haluaisi ottaa vaikka sitä olutta tai viinaa, niin onko sellaista aluetta siellä ollenkaan, kun siellä on niin paljon nuoria ja muuta. Jos se 2 päivän tapahtuma nyt on, niin eihän siellä ole, mistä saa semmoisen yösijan sieltä. Ei sieltä viittiin lähteä ainakaan meikäleeni takaisin tänne päin sitten seuraavana päivänä. Niin se maksaa, ei ole varaa liikkua ja maksaa sellaisia hikisiä summia. Ne on niin suoraisissa hinnoissa, niin eikä siitä sen enempää.